Lauantai 24.3.2018 kello 18.25 Johanna Vuoksenmaa julkaisi T1:llisen kiteytyksen viime päivien tapahtumista ja vastasi samalla viisaudella yleisimpiin tyhmiin kysymyksiin, kirjoittaa Iltalehden Irene Naakka. Johanna Vuoksenmaa kirjoittaa Facebookissa iloitsevansa siitä, että keskustelu elokuva-alan Vering-kyyteeksistä on avattu. Matti Matikainen, muutos edellytät sit, ettei anneta piiruakaan periksi, eikä hyssyttelylle tilaa, kirjoittaa Iltalehden toimittaja Irene Naakka. Ohjaaja Aku Louhimies on TLL-viikolla ollut myrskyn silmässä, kun Joukko Honen elokuvissaan ytelleet naisia avautui rajuista kokemuksistaan. Myrskyn silmässä miehen kuuluukin olla vakavista virheistä on jouduttava vastuuseen, salamyhk isyydessä lausutut soosot ei tee nyt riit keskustelua aiheen ympärillä on ollut hommentvee seurata. On outoa ja surullista, että niin moni on valmis osoittamaan syytöt vilil sormillaan naisia, jotka ansaitsisivat mieluummin kiitollisen kumarruksen. He rohkenivat tehdä sen, johon monilla meistä ei ymmärretetvesti riit uskallusta tai jaksamista, avata suunsa kohtaamastaan kaltoinkohtelusta. Ohjaaja Johanna Vuoksenmaa julkaisi TNN Facebook-päivityksen aiheesta ja onnistui kiteytettämään T1:llisesti, miksi viime päivien keskustelu on ollut rimomisen T-örke. HN tyrmsi kirjoituksessaan yleisimmän teenillityksen aiheet, joita tapaus Louhimiehen YMP-rilo kuhisee yllänille naisille ovat roolit kelvanneet. Mit ottivat sellaisen tai n elokuva tai TV-tuotanto on paitsi taiteen tekemistä mai s tai paikka. Tai paikka, jossa pit isi vallita selkätee kaikkia koskevat SNNT ja jossa kaija pit isi olla turvallista, siksi onkin tosi hienoa, jos taion teki ilt ytyy rohkeutta kertoa, mitäkö asiat ei tee ole ok. Se ei ole huomion hakua, se ei ole noitavainoa, se on VLTTMTT myös, jos asioita halutaan kehitot ja muuttaa, Vuoksenmaa kirjoittaa. Eik TMN pit isi olla itsestään selvä mink tahansa muun tai ään teki JLLE kaltoinkohtelusta avautuminen sallittaisiin, muttei ään ytteli JLLE. Miksi he ei tee puhuneet aiemmin, mit nyt vanhoja asioita vatvomaan, samat tympetee naamat kommenttibokseissa VH öttele tee naisen ytteliiden kokemuksia ja PenVT sitten samaan hengenvetoon, miksei TNM kertoneet kokemuksista aiemmin. Niin, miksi HNN-iden elokuvatuotannon valtarakenteiden takia EP-kohtien paljastaminen ei todellakaan ole helppoa, ei ole ihme, että tarvitaan joukkovoimaa ja aikaa ja monta pontevaa sisonhengitystä ennen kuin asioista uskalletaan alkaa puhua. N-yttelijit on paljon enemmän kuin rooleja, ala on kovasti kilpailtu ja uhka JD ilman seuraavaa taittee ja saada hankalan tai kitisijän maine on aito, niin kuin on nytkin huomattu, Vuoksenmaa selität, miksi TT asiaa pit puida julkisesti, antakaa miesparan. Jo olla, verhoja on avattu ja valoja on sytytetty, rohkeat ihmiset ovat puhuneet ja madaltaneet muidenkin kynnystä puhua, rikkin ist voidaan korjata vasta, kun viat NHDN ja T-korjaaminen on nyt mahdollisempaa kuin koskaan, Vuoksenmaa kirjoittaa. Niin, muutos edellytät sit, ettei anneta piiruakaan periksi, eik hyssyttelylle tilaa, siksi. Vedonlyönti ja ravit 10.49 päivän vetoja vakiovihje, maalivahdeilla kuuluu VHN painaa miten jaksavat jokerien ja ZSKAn kassarit, vedonlyönti ja ravit 10.43 aiotko sammuttaa valot useat maamerkit pimenevtee TNN Öt Hourin kunniaksi katso lista kotimaan uutiset 10.38 J mies Kimi R. Iköpnen tyynen aika-ajojen kakkossiastaan, TM nyt oli TL-lainen, formulat 10.34 kokoomuksen Heinonen linjaa lakialoitteessaan, seksi lapsen kanssa on aina raiskaus, haluan TMN nyt korjata, politiikka 10.28 Yhdysvaltain S-ennuste jotti povaa EP tavallisen kylm Pohjois-Eurooppaan aina keskuulle asti kotimaan uutiset 10.25 Ari Jalonen, siniset on valmis keventämään autoilun verotusta autouutiset 10.24 TSS on Australian F1-kisan LHTJ-yrjestys, Kimi R. Iköpnen teki suomalaisen
vuodesta F1-historiaa, formulat 10-23, kun paistat kalan, laita suola oikeaan aikaan ja oikeaan paikkaan, nahkakin maistuu erinomaiselta, ruoka-artikkelit 10-10, oletko huomannut, kahvi kakattaa naisia huomattavasti enemmän kuin miehi, terveysuutiset 10-08, rattiin sammunut mies höösi ja ajoi pein ambulanssia Porissa kotimaan, uutiset 10-04, Sebastian Tymppynen julkaisi herkän yhteiskuvan miesystä VNS kanssa, tulin juuri ulos, viihdeuutiset 10-03, kadonneen etsinen T lopetettiin tuloksettomina Tampereella, poliisi ei kerro tuntomerkkejä, kotimaan uutiset 9.54, Valtteri Bottas paljasti MTVLL, hirvitot VSS Kolarissa, Pertti 27G voima, katsottiin, että aivot toimivat, formulat 9.53 taattua, Kimi R. Ikökinen mesosi insin rille tiimiradiossa, minua ei kiinnosta V asteriski uakaan, formulat 9.31 NK kulma, Trafin olisi pitnyt JTT selvitys ulkopuolisen tehtäväksi, kotimaan uutiset 9.30, Espanja esitti luovutuspyynnön N Suomessa vierailevasta Katalonian kapinajohtajasta, KRP harkitsee jatkotoimenpiteet, politiikka 9.